Suomesta lähdin maailmaa katsomaan. Antwerpin kujilta rahtia rokkaamaan. Eräänä suusena iltana juna-asemalla kaverin rahaa nostamassa. Vittu pinkoorien toimii. Tuli paikalle joku gangsteri, ase kädessä hoimolle osoitti. Rahat tänne, mennä lopputuu tääkin matka. Sitten baarille jatkaa. Seuraavana päivänä kaverin kanssa rättiin rapulassa. Ihmeteltiin hirmuusta, töötiin huuatusta. Homot keikkosaapissa lähellä jokeen putoamista. Autettiin ne pois tilanteesta. Persettä rahaa tarjosivat kiitoksena pelastuksesta. Pyydettiin mukaan kapteeniin pöytään istumaan. Rupes murreita pitkin käsin lähestyä. Siinä vaiheessa todettiin, että nää kaksi homoa lähtee eri maisen myön. Vuorolle viime yöstä kelpas digiboksi telkkariin. Kiitos, hyvää yötä ja näkemyä.